minä testaan tällaista pommipeliä. Ja tällaista rakettipeliä, mikä ihminen on. Niin, mitä sä tykkäätte? VR. Minä vähän kiinnostuin pelin läpi. Etkö tiedä? Joo. Joo. Mikä vittu? Eiks mitään. Tää on minusta hyvä peli. Oikeesti. Täältä voi etsiä paikkaa. Niin, mä katson täältä, että minä aion rajoittaa katsoa. Pystyykö rajoittamaan katsoa mitestä? Tuolla. Sori, tää on ehkä huono peli, mutta... Mutta joo, en tykkää. Niin. Ei mullakaan mitään. Laitetaanpas nyt tosi monta rakettia. Hauska. Niin. Mut mä lajoin. Joo, minä menen tuonne koloseen. Menen portille. Ja laita sinne rakeet. Noin, nyt on hyvä. Ei tässä muuta ollut. Tää oli tällainen pelivideo. Moro!